Sorry, mula iso masu. Tarkana rikollisia. Komentina akun vääräys. Luulenpa, että komentaja akuanka intoilee hieman liikaa. Okei, mitä odotamme? Tuohan on viemäri. No, aku sitä puhuu jostain uudesta salaisesta aseesta. Saattaa se olla salainen, mutta ei se paljon aseelta näytä. Asiahakusetä, toimiiko se? Eikä mitään tapahdu. Petsi hermostuu melusta. Poltinon ammuskelu on yleensä hieman meluisaa. Tätä lähiötä minä kutsua epätavalliseksi katastrofialueeksi. Räjäytit juuri huoneemme. Ups. Nyt meille riitti. Tuohon minä myös yhtyä. Haluan vanhat lähiöni takaisin ja vanhat nokkelat naapurini. Ei kameroita, ei taskulamppuja, eikä komentaja akuankka. Kernaasti, mutta sä räytit meidän huoneen. Hei, näitsijät on. Raukka jäi Hypö yksin. Joo, just. Hypö yksin. Säälittävää. Joten eiköhän viiä sen kamaat. Lopeta!